No niin, päivä 2 alkaa olla määränpäässä ja ollaan päästy Inariin saakka. Ollaan täällä Inari-hotellissa. Tässä on meidän eteinen. Näin kivat näkymät on meidän huoneesta. Tai mä näytän ensin meidän huonetta. Isäntä ottaa siellä jo oluen kanssa rennosti. Tosi kiva magee huone. Respan tytöt vaikutti oikein mukavilta tyypeiltä. Näin. Tällainen näkymä meillä on täältä meidän ikkunasta Inarijärvelle. Tässä oli joku vuono, mikä? Joo, joku vuono se oli nimeltään, mutta Inarijärveä se on. Oli se edellinenkin Inarijärveä, mutta se on vain niin suuri, ettei voi käsittää. Tuolla näkyy vesitaso. Se äsken lenteli tuossa taivaalla. Mut sit mitä parasta tässä huoneessa? Niin, arvatkaa mitä meillä on. No joo, hieno kylppäri, kiva. Mutta we have sauna. Kukaan ei näe mitään muuta kuin saunan valo, mutta meillä on sauna. Se on aika jees. Eli homma hyvin pulkassa. S-Marketin eväät syöty. Nyt otetaan pari olutta ja käydään saunassa ja huomenna sitten Nordkap. Ne on Lapin ihmiset kummia. Ensin laitetaan tie. Sitten ollaan kateellisia siitä, että joku sitä tietä ajaa. Laitetaan siihen tiehen puomi. Mutta ei muisteta kertoa kartanpiirtäjälle, että ei sitä tietä sovi ajaa. No sitten joku tämmönen, joka pelkää lappilaisia ja kunnioittaa liikennemerkkejä, niin kiertää sitten helkkari 100 kilometriä ylimääräistä. Kun ei tiennyt, että ei sitä tietä voinutkaan ajaa. Mutta oli se hyväkin. Pääsi ajamaan vähän muutakin kuin valtatietä. Emäntä kovasti, se on 3 kertaa jo kieltänyt, että ei saa ajaa sinne Heetikolle. Kohta minä en tottele sitä enää. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Palataan huomenna ja terkkuja kaikille. Ja kiitos kaikille meidän häissä olleille. Tai muuten muistaneille. Niin, ihan. Se on teidän kaikkien juttu, jotka meitä oli siellä juhlistamassa, että me nyt ollaan täällä. Ai niin, Kiitos. ja ollaan me varastettu kiviäkin tänään. Tai siis ei noukittu. Palautetaan, jos joku tarvii niitä. Ei varasteta. Joo. Moikka!